Se on tommonen nuori nainen, se mun muru. Ei, se on kyllä ihan true woman. Se on tommonen nuori tyttö. Tommonen 15-vuotias. No mä oon ollut aina pedofiili. Mä oon ollut aina pedofiili. Ainakin noitten ylilautalaisten mielestä mä oon ollut aina pedofiili. Mutta mä en niinku välitä sitä. Jos joku ylilautalainen sanoo, että mä oon pedofiili, niin sitten mä oon pedofiili. En mä voi sille mitään.